Moi. Löytyykö sulta tämmöistä korttia? Mikäli löytyy, niin olet Ammattiliitto Pron jäsen ja oikeutettu äänestämään mahdollisesti Pron edustustovaaleissa, jotka on käynnissä nyt. Jatkuu äänestysaika tuonne 4. päivään syyskuuta saakka. Eli äänioikeutettuja edustustovaaleissa on työelämässä ja työelämän käytettävissä olevat Pron jäsenet. Tsekkaa sun posti, sieltä Prolta tulee, tai mahdollisesti on jo tullut, ihan kirjeenä, joko sit omaan postiin tai sit ihan paperikirjeenä, äänestysohjeet, joten ne kannattaa ottaa haltuun ja käydä äänestämässä. Tässä olisi yksi ehdokas, mitä voisi äänestää Länsi-Suomen alueella, teollisuussektorilla. Tsekkaa lisää mun tavoitteissa vaikka mun Facebook-sivulta Jiri Mäntysalo Pron edustajistoon tai sitten jirimäntysalo.com osoitteesta. Moikka!